Moikka! Tällä videolla mä näytän vähän mun askarteluja. Ja joo, mennään vaan suoraan videoon. Ensiksi on tällainen penkki, tällainen sohva, tällainen. Mihin minä tälleen istumaan. Näin. Sitten on tällainen herkkukori, jossa on sushia. Tällainen suklaa. Sitten tällaiset suklaat. Tällaiset suklaat. Sitten tämmönen. Ja odottakaa. Tällainen. Sitten tällainen rinkeli tai leipä. Sitten karkkikulho. Ja sitten täällä on myös tällainen jätski. Mulla on näitä ainakin, mutta mä en tiedä missä se nyt on, koska mä oon hävittänyt sen. Ne kuuluu siis tuohon. Anteeksi nyt, kamera heiluu. Sitten apua. Tällainen kynttilä. Sitten on tällainen pizzeria, johon kuuluu tällainen kyltti. Eli siinä lukee perhepizza vain $3. Sitten on kebabia. Tällainen. Noin. Tällainen. Sitten on tällainen pöytä. Tällainen. Sitten sinne kuuluu myös tällainen kassa. Tällainen. Sitten tällainen pizzauni, jossa on tällä hetkellä pizza. Tällainen. Ja sitten tällainen pizzauuni. Tällainen, mikä se on, sellainen lapio tai se. Sitten sinne juttuun kuuluu myös, sinne pizzeriaan kuuluu tällainen hamppari. Ja niitä on myös 2 lisää tässä. Hampparit. Sitten on ranskalaiset. Pillimehu. Sitten on 3 tällaista takoa. Ja tässä yhdessä takossa lukee Ikea, koska nämä tehtiin Ikean tällaiset batteritusta. Tällaiset takot ja sinne voi laittaa sitten täytteitä. Se voi askarella itse. Sitten sinne kuuluu tällainen kyltti. Ja sitten mulla on tällainen kori, jossa on hedelmiä. Siellä on tällaisia vihanneksia, tällaisia porkkanoita. Sitten kaalia ja marjoja. Ja täällä on muuten tää toinen jätski. Se löytyy. Hyvä minä. Sitten on tällainen maljakko, johon sit kuuluu tällaisia ruusuja. Niitä on mulla 3. Tai olen askarellut niitä 3 apua. Nyt kaatui koko juttu. No hyvin meni tälleen. Sitten siihen karkkikippoon muuten, jonka mä näytin, niin kuuluu myös tällainen karkkipussi. Ja tällainen karkkipussi, mutta ne oli nyt unohtunut matkasta äsken, mutta tällaiset kuitenkin. Sitten on tällainen tosi yksinkertainen telkkari. Se on ihan vaan paperista leikelty näin. Sitten tää on vähän outo, mutta näin joulun alla tein tällaisen joulukuusen. Kun mä en halunnut tehdä sellaista paperista, vaan leikata kuusta, niin tein tollasen. Ja sitten sinne kuusen alle voisi laittaa näitä paketteja, eli tällainen paketti. Sitten näitä paketteja on paljon tällaisia ruskeapunaisia, niitä on esimerkiksi tässäkin. Oho. Sitten on tässä sellainen, on aika paljon näitä paketteja, ja sitten on tällainenkin paketti ja tällainen paketti, tämä on musta aika hieno. Sitten on tällainen tosi mini paketti. Sitten on tällainen paketti. Ja sitten on vielä 1 paketti, mutta se on vähän erikoisempi, se on tämä. Tämä on muuten ihan samanlainen, mutta ne voi laittaa jotain sisälle.
Tonne voi laittaa jotain tavaroita, petsitavaroita ja sitten tonne tällainen, että siinä voi laittaa jotain. Siinä oli nyt jotain ainakin mun petsi-askarteluja. Mä voin esitellä myös mun petsitaloja, joita mä oon askarellut. Ja niin, jos te haluatte, kommentoikaa alas siis, että jos te haluatte, että mä näytän niitäkin. Ja kommentoikaa myös, että mitä te haluaisitte, että mä opetan näistä, että miten joku tehdään. Esimerkiksi, jos te haluaisitte tietää, miten tehdään tämä pizza, unia-pizza, niin kertokaa, että te haluatte niin kun tietää, miten se tehdään. Okei, meni aika monimutkaiseksi, mutta kuitenkin. Ja muuten unohdin kertoa, että tää oli mun eka video täällä tubessa. Joten mä tiedän, jos tämä ei ollut hirveän hyvä. Niin. Nähdään ensi videossa. Moikka!